The time for the finals is 10 minutes and 35 are your last points. Marco.
And the situation is tied. We're in the category of the plus 60, sorry, 160 kilo final, and we go to our overtime. The overtime is 5 minutes. The red band is Kati Kalliopaski from Finland, and with that band, Sara Svensson from Sweden. Silloin ei saa sitten lopulta voitella. Silloin se ei päässyt sinne.
Ya voy como ya se me acaba. Ya les paso todo. Sí, vamos a aplicar. Niin siinä ei pitäisi mennä mitään muuta kuin täytettä vai ennen siinä. Kiitos pintaa, joo. Jos siinä tulee joku häikki, niin sitten se joutuu vetämään sen konsulaatioon. Se pitää ottaa aina ihan vittu. Ei koskaan niin. Se on syntynyt ihan. Sittenhän se oli ihan siis se oli ärsyttävä kukkura veisku, ei saa. Mä tykkään laittaa niinku tälleen. 50 sekuntia. Siellä on toisen jalan. Niin tälleen saa. Ei käänny tälleen. Ei kun sä käänny tolle pitää niistä, mutta sä käänny tälleen. Oli sitten ihan niin Katja, hae alemman käden kainalo! Hae se kainalo, kun onko liikuttuut pois sieltä! Winner, Summerslam.